aika paljon ollut näitä tällaisia kuolemia. Tuolla on aivosairaus ja... Koskahan meikäläiselle iskee jotain? Mennään postiin. Posten. Oliko se Posten, saatana? Mä en nyt tiedä ihan tarkkaan ottaa, että miten se nyt menee. Onks tää nyt yksi ja sama lappu sitten? Siinä on yksi numero, mutta mä en tiedä, onko se sitten toi. Vai onko ne eri laput? On nää eri. No niin, siellä on sitten kaksi pukettia ilmeisesti. Otetaan ne siitä sitten. Saatana, siitä otetaan. Älä putkimies pelaa sitä, se ryövää sun rahat. Tänne jos laitetaan allekirjoituksen. Joo, mä kirjoitan siihen akuankka. Tiesitkö, että allekirjoitus on ihan pätevä, laillinen, vaikka siinä on suora viiva, kunhan se on omakätisesti kirjoitettu. Koska mä en tiedä, mihin toi menee, toi mun nimikirjoitus. Mä en halua omaa nimikirjoitusta antaa minnekään ilmaisiksi ainakaan. Että se on vähän epäselvä juttu. Mut joo. Kohta tulee puketti. Puketti, että silleen. Vittu, kun saisi tällaisia pieniä näyttöjä jostain. Nää olisi ihan tosi kivoja tällaiset. Mistähän noita löytäisi? Jostain roskiksesta pitäisi kaivaa. Oho. Mitä vittu, onks Hesari tollanen pikkunen lehti nykyään? Koska se on muuttunut? Joo, kiitos. Siinä... Tuonne... Joo, mä vaikka heitän sen sulle sitten. Mä otan ton puhelimen tosta. Ei näin, nää meneekin tällä saattaa rullakon takas. Meinnäks sä nyt viedä sen siitä? Älä riepu. Kiitos, moi. Kiitos lahjoituksesta. Tuli tällaiset isot puketit. Mitähän kivaa siellä on? Ei, painaa ihan pieni. Ei hölsky, ei oo viina. Voi olla kyllä. Niin. Mennään me K-markettiin. Häh? Käydään K. Voisit sä ajaa tän auton tohon, vaikka tossa on punaisen vierestä. Ei tonne asti kyllä jaksas mennä millään. Ajetaan sinne. Mennään, kun auto on, niin ei kai tässä nyt saatana... Ei kai me nyt Toshan olisi ihan parkkipaikka tos noin, että jos niinku autolla mennään, niin... Mitä autolla? R-kioski ja mennään sitten tohon K-markettiin, niin mennään autolla. Autolla on hyvä mennä. Tää on hyvä tää tämmönen paketti, aina tänne mahtuu nää lahjoituspaketit. Joo, lahjoituspaketit mahtuu sinne ja kyllä. Mennään tänne K-markettiin käymään. Oho. Onneksi on tällainen auto. Se on hieno mies ollut, kuka tän auton on niinku kehittänyt. Että pääsee niinku silleen kulkemaan. Kuitenkin. Joo, nähdään tää aika. Ettei tarvitse niinku hirveesti rasittua tässä. Dieselivehe, niin se on kumminkin sellainen. Aika edullinenkin on vielä. No, tässähän on hyvä paikka. No. Invaliidiruutu ja mennään tähän. Veräjällähän me ruutuun mennään, että päästään pois, jos on aika tuo ahasta sitten. Niin, se on kyllä oikeesti ihan hyvä tälle. Päästään. No niin, nythän me päästiin R-kioskista, mentiin nyt sitten tuohon K-markettiin. Ei me varmaan tänään Lidlis lähetä käymään, mutta olisiko meillä varaa mennä autolla Lidliin tänään? Siinä on, se on käytännössä. Kyllä me voitais liikkuu pari ruutua tonne päin. Näin. Sitten lähdetään K-supermarketiin. Kato koko. Kaunis on ääni. Moi! Mä haluisin tollasen saada. Noi on vitun kalliita. Tiedätkö? Oikeesti hei, jos toi vitun kilometripaska juttu tulee, niin sit ei muuten tiedä, kun viherraho painaa tollasen. Paitsi että aikamoiset äänet. Tos kiva vetää jossain herkkuperseen alueella, tiedätkö, niinku kaasupohjassa. Niinhän siinä oli, mutta olisi jotain. Katotaas mitä täältä löy... Ei me näin, ei ole varaa täyttää ja toikin on kiinni, että...
Katsotaan mitä täältä nyt sitten. Jotain halpaa pitäisi nyt löytää. No niin, siitä lähtee nyt sitten pyörimään pirkkaa ja pirkkaa ja pirkkaa. Ja sit lähti Valion maitoa. Mun ei pitänyt sitä ostaa, mutta nyt mä ostan sitä saatana ja tosta lähtee. Sit on puoleen hintaa vähän mjölkkiä siitä noin. Ja siinä on yksi viinan sekaa ja sit olisi taas tällainen tarjouspuketti. Siellä on broileria. Ai nakkikioski. En minä tiedä missä Nastolla se on nakkikioski. Jää mennä autolla. On mukava kun pääsee autolla menee. Siis väitätkö sä tätä mestarin pizzaa nyt? Ei. Mennä autolla. Sekin on muuten kiinni. Onkohan se mennyt konkurssiin tuokin? Se on muuten niin epämääräisesti. Aa, täällä on jo joulukuusia. Joulukuusia. Tässä on yksisuuntainen kato. Yksisuuntainen tätä käännetään tänne. Niin on niin. Säästöpankkiin voit luottaa aina! Mä kävin muuten kysymässä tuolta tarjousta, että saas mä tilin. No ilmeisesti antais mulle saatana sen tilin. Niinku ihan nettipankkitunnareilla ja tuolla Visa Electronilla, kun mulla on se luottotietomerkintä, mutta mä kävin nyt Tordeassa sit uudestaan heti perään, niin ne vaan totesi, että ei tästä nyt näille näkyviin ole palvelumaksujen korotuksia, että ei kun ihan oikeesti jos nousee kauheasti, niin mä oon jo tässä ruvennut niinku kartoittaa, että vittu, nyt alkaa niinku riittämään. Saatana. Ai niin tässä on joku. Ajetaan oven eteen, ei tarvitse katsoa. Jätetään vähän tilaa, ei ihan oven eteen. Kioskin asiakkaalle. Kioskin asiakkaalle, näin lyhyt pakko. Onks tää joku ulkomaalainen? Ihan kuule kotimainen on. Tää on kotimainen. Mennään kotimaisen. Kotimainen. Onks tää nyt kiinni jo saatana? No voi vittu. Haistakaa itse saatana. Mennäks me nyt sitten tota... 10 minuuttia. No kai se nyt mennään jonnekin. Missähän täällä olisi joku muu? Ei, nyt ei kyllä. Miten voi 9:ltä mennä kiinni? Ai, 8:ltä. Paska. Grillimakkara lihismakkaralla, makkaraperunat. Lidl myymälän sisäänkäynti. Missä näette roskis muuten näin Lidlis on? Se on tossa. Sielläks on herkkujen herkku. Siellä. Onkohan se kylmää tilaa tuo? Siellä on herkkuja. Se on yksi suuntainen. Koska sä alat juomaan tätä Hooperin putkiolutta? Eikä sellaista juoda ollenkaan. Sitähän tulee joka raanasta saatana. Ei me sitä juota. Oot sä sitä mieltä, että vesi on peseytymistä varten? Oo, eikä sitä tarvitse pestä kanssa. Ai ei. Ei kanssa. Kuluta mitään. Hei, mitä? Totuus ei unohdu. Ei saatana. Oho! Kato. No niin, löytyy. Oi vittu. Tyhjä tosin, mutta löytyy siitä. Kyllä. Ei vittu, 1639. On muuten sikakallista toi bensiinikin. Ei. Kela taas nousee vähän se. Ei kai se nyt saatana laske ikinä. Joo. Millähän tosta Kataisesta pääsis ihan oikeesti vittu ero? Ja tosta saatanan tän päivän meiningistä. Tää alkaa olla niin vittu mun mielestä köyhää turpaa meininkiä. Että... Niin, noin. Ja kun tää alkaa olla jo duunariikin turpaa meininkiä. Niin. Tää touhu täällä. Laitetaan vaan mellakat pystyviä Suomi seiski. Niin, en tiedä, joku yleislakko auttaisiko sit sekään saatana. Täällä on taas saatana. Siin kohtaa perkele, kun kansanedustajilta ja näitä päättäjiltäkin loppuu hommelit, ettei tuu vittu mistään mitään, niin ehkä ne sitten alkaisi jumalauta aattelee, että ei tää nyt ihan vittu näinkään voi mennä. En tiedä, mutta ei varmaan oo kaukana sekään aika. Vähän pahoin pelkää. No, jää nähtäväksi. Eikö 70-luvulla vai 60-luvulla? Milloin oli yleislakko? Sulla on oikein isompi mutina. Kekkonenhan sanoi, että otetaan muut jatkat tekee töitä, että voitte lakkoilla vittu. Eikä se nyt tekö, että Virosta kaverit tänne ja näin. Niin, en tiedä vittu, siihenkö nää oikeesti haluu saatana tän homma. Mulla on sellainen tunne, että tästä, niin kauan kun tänne maahanmuuttajia tänne nyt hyysätään, niin tästä haluttaisiin sellainen halvan työvoiman maa.
Mä en tiedä ketä se sit palvelee, mutta et kaikki ilmaisiksi vittu ja tälleen. Jos kerran ruoka ja kaikki eläminen ja tollanen maksaa, niin milläs vitulla nää niinku pystyis tekee sitä työtä tohon hintaan ilmaisiksi niinku. Niin. Sitäkin nyt vittu vois oikeesti miettiä. En tiiä saatana. Tää niinku vähän synkkää on. Perkele, nyt meni kyllä rillipoikotti oikeesti, jos sen saatana 8 aikaa kirli auki. Meinaatko oikeesti pistää poikotti? No en jumalauta käy enää. No. Kyllä. Hyvät sapuskat, mut nyt meni pointsi. Et nyt riitti. Nyt meni joo. Tuetaan näitä isompia ketjuja sitten saatana. Onhan se ihan selkeä tehdä tossa. Kukaan enää viikolla tohon aikaa käy syömässä. Mun pitäis varmaan mennä joulukalenterit aukoon. Mä en oo nyt taas parin päivään aukonut. Viikonlopun jälkeen yhtään kalenteria. Mitäköhän sieltä löytyy? Vähän jännä fiilis, kun on valtunut sen kalenteri. Niin se on toi kalenteri varsinkin, niin siinä on niinku yllätysmomentti, että mitä hän mahtaa löytyy. Sulla on kalenterissa kyllä jännä, että mitä sieltä löytyy, että luukin takaa, kun sun suklaa kalenteri. Niin. On siellä vaikka jotain. Niin. Mitä? Pasi Viherrahon viina kalenteri. Miksei Suomessa ole tollasia? Mä luulen, että Hyssälä on taas yksi saatana, tieksä? Ei tällä syytä olla. Katsokko viinaa? Pitäis olla viinakaupassa. Kun on jotain 32% ja tälleen, niin... Mut miksei viinakauppa sitten myy tällasia saatana? Jos vaikka myyskin, niin sehän olisi joku 200-300€ tommonen vittu napsipotelipakka. Niin, luultavasti joo. Kuka ostas sellasi tää? Tää Suomi on kyllä tällainen saatana ilma. Onko siinä miliisi? Pussa. Tässä tulee suoraan. Ei, joku pakettiautohan siinä menee. Saatana portsi ei osaa lähteä tosta liikenteeseen. Vittumaisia muuten noi uudet lamput, saatana. Toi saisi työntää perseeseen noi seonit, saatana. Kun... Siis näissä uusissa autoissa, missä se on alun perin, niin ne ei häikäse, mutta kun noi runkkarit laittaa niitä saatana, tiedätkö noitten tavallisten tilalle. Mun mielestä olisi noin saatana hinauksissa olijat, mitkä on tuo perälousterin laittaa vittu oikeesti. Hevon vittu. Niin. Perkele sun nopeen rajoitukset, niin niitten mukaan ajetaan. Tiedätkö mitä mä teen tollasessa tilanteessa? Ajan 10-15 kilometriä tunnissa ja katon, että kuinka kauan se siellä viihtyy. Aja hiljaa, katsotaan tajuuks se lähtee sit. Kyllä se jätti väliin. Siellä on katso, se on sen verran tehokas BMW-merkkinen henkilöauto olla helvetin himmeillä valoilla. Se meni, että me lähdetään yhtä turvosti tästä. Niin se menee. Niin se menee. Niin, että APC:n tukemiseen saatana. Persaukinen äsket, kun tarvii rahaa. Ai luksusta. Niin, tarvitsen kattoa vai lihalla. En mä tiedä, mä katsoin, että meneekö siinä hiiri, mutta se olikin tollanen. Että sulla vilisee päässä. Niin. Luksusta. Niin, mitä? Eiks kanaa oo aina ollut kiva? Noudataan kaksi. Mitä? Luksuskanaa. Luksusta. Miten sulla on luksukset mennyt? Hyvin menee luksukset, ei tästä paskaakaan. Ei muuta kuin luksusta kehi. Ei saisi kuvata. Mitä? Ei saisi kuvata. Julkisella paikalla saa kuvata. Elä jänkkää senkaan. Kaksi luksusateriaa kolalla syvää täällä. Eikä... Liha vai kana? Kana. Kolalla. Joo. Mikä toi tollanen S-kortti on? Ota tuossa. Tää on hidas, tänne pitää ehkä syötä ja... Siitä nyt sit vaan. Lähetäis me jomaan olutta, olvia. Ei me saada olutta mistä tähän aikaan. Eikö saako? Tuleeko se piippari tänne jonnekin vai? Joo, mennään ottaa luksusta tonne noin. Tatuan meidän joutavat, niin saadaan viitti. Vieläks siellä on muka noutopöytä? Ei täällä enää ole noutopöytä. Mä kävin muuten Mikkelissäni APC-laamupalalla. Oli muuten ihan hyvää eilen. Pyörähin siinä. Kyllä tää oli ihan hyvä aamupala ja toi on. Ja joskus on jopa ihan hyvä toi... Iltapala ja lounasen. Mitä täällä on tarjolla? Niin, mutta onks täällä enää mitään? Ei, kyllä nää on niinku tyhjentynyt.
Täältä ei enää löydy mitään herkkuja herkkua. Ai niin, siinä on nyt taas se kola saamassa. Kolaa. Moikka! Moi. Miten menee? Nyt lopetat sen kuvaamisen. Moikka! Et kuvaa ollenkaan. Ihanaa! Moikka kaikki! Moi moi! Tässä on kaikki vitamiinit. Terveydestä. Tässä on A- ja B-vitamiinia ja... Tää on hyvää. Hyvää on. Niinku hyvää. Hyvää. Ai jaa. Nyt on vielä tässä tällainen... Oho, nyt tää tuulee. Sitten otetaan tosta kohta tollanen. Näytä vähän millaista on. Aiku hyiku hyvää. Hyiku hyvää. Hyvää. Eikös olekin iso? Laita kätesi nyt siihen ruudulle ja eikös olekin iso? Kiitos. Olkaa. Moikka kaikki! Olipas hyvää, saatana. Hyiku hyvää. Onpas toi bensa halpaa. 1,3... Mitä? 1,689. Se olisi hyvä, kun se olisi semmonen kakkonen, niin olisi helppo laskea, että mitä sieltä niinku saa. Koukataanko se kärry tuohon perään? Ei, kyllä se koukata. Se on muuten täys kuusaa tuolla mollottaa. Laita sitä johtoa sit ollenkaan siihenkin. Emme tälle matkalle mitään valoja. Hei, nyt tippu jotain. Jonnekin. Nyt katsotaan. Pasi sai jotain. Näytätkö sä valoa? Vai kuvaat sen? Kuvaa ja näytä valoa. Ei, kun päätä se yleiskameraksi siihen kuvaamaan. Niin... Ei onnistu oikein, kun tätä ei saa oikein se kulmaa. Pistä siihen pöydälle. Pidä sä kädessä. No, kuva on kuvaaksena. Katsotaan mitä täällä on, tänne on Pasille saapunut. Mä en oikein tiedä, onks nää nyt joululahjoiksi vai miksikä nää on tarkoitettu. Mä nyt joka tapauksessa avaan ne nyt jo, että... Ei kai tää nyt niin. Mä jouluaattona on kumminkin niin kännis, että mä kerkeä sit taukoon näitä. Mistähän tää on tarkoitus avata? Tossa raila. Tähän on pohja. Mikköhän tähän on se teippi? Musta ei olisi postivirkailijaksi, vittu mä en osaa mennä. Eihän ne postivirkailijat niitä availe. Niin, mut joku kyttäysosasto, että täällä haisee kannabis. Se oli kuulemma haissussa kirjattu, niin poliisi. Sano saatana, että se olisi kuin jotkut kasvatustauhaista. Ai jaa, jaa, jaa. Tällaisia viisaita lähetyksiä. Mitäs täällä nyt on kivaa? Hiiri. Mulla on itseasiassa muuten tuossa alakoneessa hiiri paskana. Se menee siihen. Mulla on tällainen laptekin kamera. Noni. Tää on peruskamera, tää ei mitään hirveen hyvää kuvaa tee, mutta tää on semmonen, tiiäksä, just tällainen perus, että toimii. USB-kamera, sit meillä on... Tää näyttää muuten matsuille. Mut se olikin Topfield, saatana. Tämähän pitäis olla merkkinä hyvä tää Topfield, mutta en mä tiedä nää halvemmat. Täytyy tutki, mikä on vialla vai onko ihan ehjä kone. Toivottavasti olisi muuten kaukosääni siellä. Pakkaus. Sitten tää lukee, että
Moi Pasi. Ajattelin näin lähettää vähän lahjoituksia sulle. On joulun aika ja aika paikka. Tää olisi ollut joululla, mutta mä nyt tavasin sen jo. Lämpimin ajatuksin elektroniikkaa. Sinulla on yksi antennidigiboksi plus kaukosäädin. Ja tämä on. Niin tässä on tän kameran ajurit, saatana. Kaikki on valmis paketti. Olen näitä yrittänyt myydäkin, mutta kun tiedän, että sinulle nämä kuitenkin tulee puhtaaseen käyttöön ja olet taitava käsistä, niin tulee tänne. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta, fanisi Antti. Kiitos Antti. Millä me laitetaan toi digiboksi muuten? Siellä olisi kaukosäädinti. Mullahan oli muuten, kämpässähän on yhden digiboksin vaje. Kun mä haluan yhden telkkarin siihen ja sitten toinen, niin tämähän voisi mennä vaikka... Tämähän, onkohan tää muuten sitten terrestiaali toivottavasti? Niinku, et se olisi antenniverkon. DVB-T, kai tää on. TF600, kai se olisi sitten joku kaple jotain, jos se on. Jos se olisi kaapeli. Kiitos Antti kuule sulle paljon. Ja joulua sullekin. Katsotaas mitä täällä on vielä. Tän muuten tän kameran tää. Tää näin. Pitäisikö tänne alakerran studioon laittaa, kun täällä on lähetys, niin näkyis vielä stilli. Vittu, mitä me stillikuvilla enää tehdään lähetyksessä, kun meillä on saatana videostriimit ja kaikki. Ennen vanhaa, kun ei ollut kuin ääni. Oli sellainen. Se oli sellainen. Heitetään pois sitten menee toi. Toi noin. Tässä on sit vähän enemmän. Mitähän täällä on? Se on vaan sellainen homma, että ihmiset ei oikein enää osta tällaisia digipakkeja käytettynä. Täytyykö mun lähteä vähän laajakulmasti taaksepäin? Joo. En mä tiedä, ihmisillä tuntuu olevan semmonen ihmeellinen käsitys. Ne ei enää oikein mitään... Miks se penkki on tuonne vähän taaksepäin? No, vähän helpompi tälleen siirtyy itse ilman penkkiä. Niin... Varo sitten, ettei näitä. Ne ei varmaan tossa kuvassa näy. Lähettäjien nimi ja tällaisia ne ei laiteta, ellei ne itse välttämättä halua, niin taas toinen juttu. Tässä on mielenkiintoisen näköinen puketti. Täällä on paljon ilmeisesti jotain kivaa sälää. Nyt siinä kävi niin, että mä en sitten saa tuohon liikkuvaan studioon, niin mulla ei ole nyt sitten niitä renkaita, että mä en nyt pääse liikkumaan. Ja lähetykset tulee täältä. Täällä lukee, että moi Pasi. Tässä sinulle ja Rontille vähän joulumieltä ja käyttämättömäksi jäänyttä elektroniikkaa. Mukana on kynttelikko, johon on LED-lamput, kulutus on 0,7 wattia, lisäksi aidon näköiset. Itsellä on ollut 247 testissä KO-lamput jo 3 vuotta, eli normi joulukäytössä kestää isältä pojan pojalle. Kaikki lamput pitää vaihtaa LED-lamppu. Mitä nyt vittu tapahtuu? Himmeniks toi? Siinä on varmaan 50 asetta yli, kato valasin pään lämpötila, niin se himmenee. No niin. Se laskee jännitettä sitten. No mut kuitenkin pitää vaihtaa LED-lampuksi kerralla kynttelikköön. Laatikon pohjalla on 2 CD-soitinta, joista toisen pitäisi toimia ja toinen varaus. Toisin viime käyttökerrasta on jo 7V. Et toi ilmeisesti sitten paljon CD-levyjä kuunnellut muuta kuin ehkä jostain DVD:stä tai jostain. Rauhallista ja hyvää joulua sekä onnellista ja uutta vuotta sinulle ja Rontille toivottaa Jani ja Martti. Mitä täällä sitten lukee? Laatikon pohjalla on viltti lämmikkeeksi sinulle tai Rontille. Hauskaa ja hyvää uutta vuotta 2014. Kiitos paljon ja samoin. Tässä on ilmeisesti nää. Tän voisi viedä studioon muuten tuomaan sellaista joulumieltä. Ilmeisesti tässä on nyt... Siis jumalauta, LED-vaihtolamppu. Ai tällaisiakin niinku on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No siinähän on täys setti. Sen saa pala. Sitten on tällainen... Onks tää nyt vastaanottoasema sitten vai lähetinasema? Mikä tästä tulee? Tää näyttäis niinku vähän VLANin tukiasemalta tällä. Sitten on Rontille pedigreeitä. Sitten on Flippe.
Cooperin kumeja ja lamppuja. Eli tää kaveri on ilmeisesti niinku alan jätkä. Eli ihmisistä tulee tällaisia flipperifriikkejä, kun ei ole lapsena saanut pelata tarpeeksi. Ei ole niitä markkoja ollut taskun pohjalla. Niin niitä kun ei ole ollut tarpeeksi saatavilla, niin niitä pitää niitä hommailla. Sitten siinä on näköjään levykelkkaa ja katsotaan mitä täällä. Täälläkin on muuten webbikamera. Noniin. Tässä on muuten yllättävän paljon kaiken näköistä. Tässäkin on joku tukiasema ja tämä muuten rupes kiinnostaa. Mikähän täältä löytyy? Täältä puhelin. Onko tää langaton puhelin? Tää on varmaan langaton puhelin. Pitäisikö tuonne puhelinvaihteeseen mennä laittamaan sellainen? Sitten on Logitechin joku kamera. Tällainen. Ilmeisesti täällä on tällainen. Kun käytettyä kamaa, niin sehän voi periaatteessa olla vaan niinku laatikko laittu tai jotain. Katsotaan. Siellä on kamera ajureineen. Varo se muuten voi kaataa. Mä nojaan siihen silleen sivistyneesti. Kiitos. Perkeleesti tällaista. Mikä tämä on? CD, DVD, CD Frighteri. On tää ulkonen vai mikä? Tutkitaan tätäkin jossain kohtaa. Täällä on... Tää on Doro. Toivottavasti olisi se. On muuten täällä, nääksä. Täällä on saatana langattomalle puhelimelle. Voi saa tuohon puhelinvaihteeseen tommosen laittaa. Mutta voi joskus nimittäin silleen edes tarvii katoli. Kyllä se varmaan tän talon. No niin, mitä tämä on? Mitä tämä muuten on? Tässä ei lue suomea. Café with Nutty Aroma and Same Delicate Fruity Hits. Ehkä tää lausunto ei mennyt niinku ihan kohdalla. Mitähän tässä niinku lukee? Enjo Charisma and Dark and Intense. Coffee with... Tää on varmaan kahvia, saatana. On varmaan kahvia. Mä laitan kahvit tänne, että säilyy. Me tullaan tänne studioon, muuten tekee joku joululähetys. Tämähän on tänne... Mikä ääni täällä kuuluu? Päässäkö kuuluu ääni? Se ei voi olla. Tässä on hyviä johtoja. Tässä on just näitä, mitä tarvii. 6.3 millisiä stereojuttuja. Näin on oikeesti kyllä. Et sä kuule? Kuulen. Joo. Mä jo mietin, että onks mä ainoa, kuka kuulee noin. Se on jo vakavaa, sit jos rupee kuulumaan semmosia ääniä, että vierustoveri ei kuule. Sit täytyy kyllä ruveta ihmettelemään. Meillä on nyt kaksi näitä. Voitais oikeestaan yks laittaa tohon. Katsotaas mitä täältä löytyy. Täällä on jotain tullut. Samsungin puhelin. Ja kamera. Canon! Mahtaaks täällä olla akku? Ei, mutta SD:tä lukee ja akku hukassa. Näitä on katsottava myöskin jossain kohtaa, että kuinka niitä voisi hyödyntää. Ja tässä on ihan selvästi ajateltu. Kyllä tää on myös hymyilyttää. Täytyy sanoa, että veti kyllä vittu naaman virneeseen. Kiitos. Laitetaan tää tänne näin. Että on sitten täälläkin studiossa viina. Siinä ei muuten aikaisemmin ollutkaan viinaa taas vähän aikaa. Jotenkin tuli semmonen heti iloinen olo. Onkohan mennyt jotenkin alkoholisti saatana? Kun tuli ihan oikeesti semmonen, että tollahan saa pään himmennyksen aikaiseksi. Mikäs tämä muuten on? Onks tää nyt sit jollekin puhe? Tääkin on Doro. Kaikki on Doroa. Onks tää sit jossain vielä yks langaton puhelin? Roskis löytö ja toiminnasta ei ole mitään tietoa. Hyvät on löydöt jollain saatana. Ihan oikeesti. Nää johothan on heti vittu sellaista kamaa, että
just tällaista mä tarttisin enemmän. Näitä PNC-johtoja ja tällaisia, näille on ihan oikeasti käyttöä. Niitä ei kyllä ole koskaan liikaa, tai sitten jos niitä tulee rekka-autoon, niin sit alkaa kyllä olemaan sitten liikaa, mutta tota, ei niitä nyt onneksi vielä ole niin paljon tuossa. Sitten siinä on ilmeisesti verkkojohtoon ja tollasta käyttöön menee pitään. Jumalauta, mullahan on tällainen. Tosta puuttuu nappula, mutta jos täällä oli niitä kaksi, niin toisenhan saa sitten sieltä, jos se nyt sattuu olemaan samanlainen. Ja toiseksi ei, toi nyt virtapiuha, tai toi virtanappulahan tosta vaan puuttuu, että siinä mielessä just näitä johtoja olisi vittu tarvinnut tossa yläkertaa tehdä. Kato, kytketään eri laitteita yhteen. Mm. Nyt siinä on muuta. Nyt siinä on muuta. Millähän mä saan nyt tän täältä ylös? Täällä on vielä toinen. Onko samanlainen? Tämähän on samanlainen, saatana. Kaksi samanlaista, joo. Mm. Tää on vielä kaksipesäinen malli. Ja tää on vielä just sellainen malli, että tässä näkyy niinku vittuma vituttaa sellaiset CD-soittimet radiokäytössä. Ei niitä oikein voi edes sillä käyttää. Missä nää pyörii vaan aika. Mm, mä haluun nähdä sen, että paljon sit on jäljellä. Aivan. Se on se juttu, miksi tämä malli on oikein hyvä. Oliko siellä enää mitään muuta? Se viltti. Onko tämä nyt se torkkupeitto? $850 tai jotain. Kiitos paljon ja kyllä me näillä mennään eteenpäin. Tää on ilmeisesti loputon sitten pakkausjätettä. Haluutko ottaa mukaassa, saisit lämmitettyä taloa näillä? Palaako? Kyllähän ne sytykkää nämä. Haluutko mukaan näin? En mä niitä halua, mutta voidaan ne kyytiin nostaa. Ei, mutta tota kuivaa, kyllähän tää kato palaa. Kyllä se pannun sytykkeenä menee, ei siinä minä, mitään. Ainakin jos mulla olisi tollanen mahdollisuus lämmittää, niin mä... Ei näin nyt paljon tuu, mutta... Niin. Mutta jos semmosena sytykkeenä menis. Niin no. Kun musta on hölmöä antaa lahtienergialle näitä. Se polttaa näähän samalla tavalla kuin sinäkin ja niin sitten no. Saatana laskuttaa siitä, niin miksi niille vittu pitäisi antaa? Näin no. Tollasta. Mieluummin putkimiehelle lämpöä ja läheisyyttä täältä näin. Vois olla jees, eiks täällä ollut kans käyttöä pakkausta? Ihmisten pitäisi oikeesti itse alkaa melkein polttamaan kans noita juttuja. Kiitos te, kiitoksia, kiitos. Ja... Ai ai, nyt siinä on sitä joulun tunnelmaa. Pitäisikö viedä toi kämppään ikkunaan näyttelemään ihmisille joulumieltä? Hmm. Kiitos. Se tuli nyt siihen, saatana. Pasiradion kakkostudioon tuli tämä hiiri, mikä tuli lahjoituksena toimii. Katsotaas täältä vähän. Ohjelmia. Outolukku. Outlook Express on parasta mahdollista. Sähköpostiklienttiä ei ole olemassa. Parempaa ei löydy. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä ei niinku ole verkkoyhteyksiä. Mitäs tää selittäytyy? Häh? Miten tää... Mihin tää muuten ihan oikeasti perustuu, että mulla ei ole verkkoyhteyksiä täällä? Mahtaako sieltä olla piuha irti? Työntelis kaikki ne piuhat sieltä kytkimestäkin. Se on se varmaan se alempi. Pidä vähän tukea, ettei se... Siellä voi olla joku nimittäin irti. Kaikki on kiinni. Jostain syystä mulla ei ole verkkoyhteyksiä. Mikään valo ei vilkittää. Mihinköhän se perustuu? Tota,
heilut äsken koneen takana siellä mitään? Tuleeko suorilla tänne vai mitä? Pitäis tulla. Pitäisikö täällä purkis liikkuu valoja välkkyä, kun tota, jos se ohjataan liikennettä? Periaatteessa pitäisi. Kyllä mä omasta mielestä kävin. Kato taas. Joo, ei, ei, ei tässä ole. Onhan näin tolleen kompaktisti lähtenä. Täällä ei ole IP-osoitetta ollenkaan. Nyt väitetään, että network couple ei ne unplugge. Te ei ole kytketty. Onko täällä olla piuha irti? Täältähän oli piuha irti. No niin. Nyt sinne syttyi varmaan yksi portti. Joo, tänne tuli 15 puheen ympäri pallon. Nyt sitten kaatu kone sen silenttiä. Tässä on ollut tätä. Tän takia mä tän heitin tänne, kun nyt se kaatu. Ei, mut siitä oli silloinkin jo saatana joskus sisään sitä rona sitä ränä sit meinaa sen. Täytyis melkein sieltä Yleltä tullut kone, mikä tuli oltu pyörittää tän poika. Se on varmaan Intelin, se ei pelaa sen. En tiedä mikä tossa saatana mättää. Sinä ja sun Intelis, vittu! Katotaan. Tää on tää Conro. Tässä on tässä varmaan tässä Emaris jotain vikaa. No tämähän kulki 5000 kilsaa tää kone tuolla vittu. Kato, kyllähän siitä tärinää tulee. Totta helvetissä. Ja oikeesti kyllähän se tärinä on aika saatanan tärkeä. Nyt meillä on täällä homma toimi. Tällaisen mä sain muuten sieltä. Tää tuli muuten sieltä know-howlta silloin kun sitä dokkaria kuvattiin. Niin mä sain tollasen pikku monitorin. Se oli menossa poistooni. Mä sain sen ihan ilmasiksi sieltä pois. Mitä? No signal? Mihin vittuun se nyt perustuu? Häh? Oikeesti? Missä meillä on nyt sitten? Tuolla. Onhan siellä saatana signaali. Kesti vähän aikaa vaan. Nyt se taas toimii. Nyt katsotaan, että saadaanko me tänne mitään aikaista. Tässä on ollut vähän tällaista kaatumavammaa, mutta sitten kun tää lähtee päälle tää kone, niin kyllä se sitten on. Mulla haisee jalat ihan kauhean. Sitten ei kannata sammuttaa sen jälkeen. No kyllä sen sammutetaan. Sen takia mä en oo oikein vittynyt täällä olla lähetyksiä. Kyllähän tää silleen hyvä studio muuten tämäkin on, mutta aivan. Ai ai. Nyt rupes löytymään kuule jo oikeesti, niin update now. Real player. Nyt täällä palaa taas tällainen ihme väkkärä. Täällä on olevina nyt tekemistä. Halo, halo! Moikka! Miten menee? Moi kaikki! Ai jaa, ai, ei voi olla. No niin, ei sitten. Moi moi! Moi moi! Moi moi! Vie täällä. Hyvä. ES. Hän pitää. ES olisi hyvä. Nyt mä otan pesee pyykkiä kuulkaas täällä. Me tota, laitetaan sukat. Haisee muuten pahalle. Aika semmonen niinku viemärin tuoksu. Mä laitan kaikki pesua. On kaikki. Täällä ei ole mitään taskuissa. Taskuissa ei olla mitään. Sinne. Mahtuiskohan toi vielä tuonne? Nyt liiviä ei välttämättä tarvitse pestä. Pitäisikö tähän järjestää naulakko? Olisiko tähän naulakko? Kova sana. Millä mä muuten saan selville, missä nämä johdot menee? Kun täällä on kytkin tos kohtaa, niin voidaanko olettaa, että ne menis täs ylhäällä jossain? Tossa on nimittäin tollanen pönttö. Niin tulisiko se siitä alas? Et tuskallaks mä porata tohon kohtaan ja tohon kohtaan. Ja sit kun tos on toi sähkötaulu menee, niin mistä ne menee alas ne johdot? Kun mun tarttis saada tähän naulakko ja vielä joku pikku hylly. Tää muuten oli just ja just osu. Siis just ja just mahtu pystyssä tää tähän näin. Nyt pääsatti sinne oma paikka. Se oli niinku ihan niinku siinä ja siinä
että mahtuuko vai eikö mahdu. Tosta toi tonne ja tosta toi tonne ja nyt se Hilmalla sit takas päähän. Tänään on pyykkipäivä. Mä just kattelin, että mulla on täällä jotain helvetin vanhoja juttuja. Tässä on Pasi Viherrahon puhelinvihko. Puhelut 23.9.85 alkaen. Mulla oli omissa nimissäni puhelinliittymä silloin. Se oli silloin. Siinä on muuten minä pienenä. Siinä on Viherraho, kuulkaa. Siinä on Viherraho pienenä. Mitäs täältä löytyy? Tässäkin on Viherraho, saatana. Mä muistan ton ajan, mua vitutti olla tollasessa saatanan kaukalossa. Sen takia musta on tullut tällainen, kun mua pidettiin perkele tollasessa kaukalossa ja kiulussa. Mä en päässyt sieltä mihinkään. Sitten ne höpöttiin, voi kun sä oot söpö pikkuinen, voi kun ihana. Siis ja mä olisin kaljaa halunnut ja vittu tollasta jutellaan. Saatana, saatana. Täällä on jotain tosi vanhaa juttua. Täällä kun on jumalauta, mä löysin vanhan kouluvalokuvan täältä, kuulkaa. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Siinä on kouluvalokuva muuten, saatana. Mä oon täällä, tossa keskellä, tossa noin. Mä en muista tota maikkaa ja muistaaks nää. 75 vuonna Viherraho siinä, niin. Onkohan mulla täällä lisääkin näitä kivoja juttuja? Mulla löytyy näitä tällaisia vanhoja, en mä näitä oo hävittänyt. Mä oon pyrkinyt pitää niitä tallissa. Lisää puhelinvihkoa, 85 vuoden, 86 vuoden kalenterit löytyy sieltä. Nää on tota sellaista vähän. Ei sieltä sitten muuta löytynyt. Nää pitää käydä kaikki joskus läpi ja katsella, mitä täältä löytyy. Mulla pitäisi olla jotain vanhoja koulujuttuja vielä jossain. Mä en tiedä, mitä täällä nyt sitten on. Jotain nuotteja. Tällaista. En tiedä. Nokia E90 kommunikaattorin käyttöihin. Nää pitäisi joskus siivota. Mutta tästä tuli kuulkaas aika hyvä nyt mun mielestä. Telkka on siellä ylhäällä. Nyt mun loppuu kuulkaa sakku. Mun pitää laittaa, nyt mä menen suihkuun ja pistän tota pyykkikoneen tosta tulille ja tälleen. Ja siitä lähtee jollekin jossain kohtaa laatikko ES. ES on hyvä. Nyt laitetaan pyykkikone pyörimään. Näin.